Hei taas kaikki, tässä on täällä jälleen kerran viikko alle videolla GTA Onlinein puolelta. Ja tänään hypätään sitten uusiin viikko alle meininkeihin ja juttuihin, mutta katsotaanpas ensimmäisenä, mitä meitä täällä kasinolla sitten oikein löytyy. Mutta uusia ajoneuvoja nyt ei ole tullut tai niiden kustomi juttuja. Mutta meillähän on täällä tämmöinen kiva Porsche tarjolla jälleen kivasti, että jos se kiinnostaa, niin sitä yrittämään täältä näin. Muistetaan totta kai laittaa chippejä vähän ekstraa talteen ja ottaa ne ilmaiset chipitkin sieltä ja sitten pyöräytetään oikein kunnolla tätä onnen pyörää, kunnon pyöräytykset joka kerralla ja sieltä tulee 40 tonnia rahaa. No sehän on oikein kiva juttu. Siitä sitten hyvä summa rahaa. Mutta siellä takana Porsche ja hypätäänpä meidän tarjouksiin. Legendary Motorsporttia. Mitäs meillä täällä onkaan? Meillä on Hustleria löytyy täältä GT500. Viserissiä ja sitten Aurutuksia. Löytyy täältä tarjouksesta. 4 autoa heti tässä ensimmäisenä meillä tarjolla. Oikein kivasti täällä Legendary Motorsportin sivuilla. Ja meillä löytyy vielä lisää täältä Legendary Motorsportin sivulta. Eli meillä on täällä sitten tuo Parian ja sitten SC1. Meillä täällä näin myös tarjouksessa. Eli Paria löytyy täältä ja SC1 urheiluautot löytyvät meillä myös täältä tarjouksesta. South San Andreas Superautossa meillä on myös tarjouksia. Täältä löytyy Hermessi, löytyy ja Sentinel Classic, eli Pemaria täällä aika paljon tykytetään nyt menemään näyttävästi meillä tarjouksissa. Ja sitten löytyy Kamakho, hyvä tuommoinen maasturi ajoneuvo täällä myös tarjouksessa. Voin kyllä suositella tuota tarjousta käyttöösi aivan hyvin. Sitten Warstockissa pitkästä aikaa meillä on täällä jotain vähän enemmän. Uusi TM02 tankki meillä löytyy, RCV rynnäkköauto löytyy ja Agula-helikopteri löytyy täältä näin tarjouksesta. Siinä on ihan hyviä ainakin tuo tankki ja helikopteri on ainakin semmoiset itse omistamaani ihan hyvää kohdetta. Ja sitten meillä on Volatol, iso lentovehje täällä ja sitten tuo erikoisvarrage-armeija, vähän tekimpi ajoneuvo, mistä löytyy tykkiä vähän joka suuntaan sitten ammuttavaksi, jos on tarvetta. Mutta semmoisia tarjouksia siellä. Sitten meidän nämä erikoisalennushömmelit, eli meidän nuo Doomsday Hasty Factory meiningit ovat täällä tarjouksessa, kuten myös on niihin olevat sisustukset ja muut tarjouksessa, että jos haluat sisustaa uusiksi omaa tai vaihtaa paikkaa, niin nyt se on halvempaa tehdä se juttu ja myös lisukkeetkin alennuksessa. Tässä vaiheessa Dynasty 8:ssä on myös nuo isot talorakennushömmelit tai nuo korkeimmat high-riser talohömmelit niin myös tarjouksessa. Semmoinen tuli mieleen, joka taisi jäädä tästä välistä pois. Kyllä näyttävästi jäikin. No, mutta Dynasty 8:stä löytyy noita 10 auton talleilla olevia isoja korkeita taloja, niin niissä on sitten tarjoukset. Mutta mitäs meillä on uuden sukupolven konsoleilla? Meillä on HS2V-kilpa-ajo, löytyy heti tästä kasinon vierestä. Kivasti siitä pääsee kaahailemaan oikein kätevästi. Sitten meidän tuo RCA-bandit-meininki löytyy täältä meidän miljonääriklubin alta työmaa kohdasta löytyy tämä hömmeli. Eli jos tuo pikku ajoneuvo on omistuksessa ja haluaa suorittaa sitä, niin sitä löytyy sitten sieltä. Ja aikaa, jothan löytyy meiltä täältä
puutehtaalta lähistöltä täältä Vuoritsilin vierestä, missä on sitten Vuoren Silille näyttävästi oleva ajomeininki, ja se aika ajomeininki löytyy sitten täältä meidän suurelta vuoren reunustalta. Oikein kivasti niille, jotka haluavat siitäkin aika ajoa sitten piästä, niin siitä pääsevät siihen meininkin mukavasti. Mutta mitäs meillä Rockstar tarjoaa täällä Rockstarin hommissa? No meillähän on täällä reisseissä, on street reisit, niin tupla RP:llä ja tupla rahalla. Eli jos haluat nyt sitä street krettiä, sitä katu nimeä vähän kovemmaksi, niin ei kun katukisoja ajamaan ja sieltä olevia muita juttuja tekemään, niin saat sitä vähän enemmän ja paremmin sitten suuremmaksi. Eli street crediäkin siinä saa sitten enemmän kuin normaalisti. Ja sitten meillä löytyy Adversary Moden puolelta vielä nuo Hunting Pack Remixit, eli ne on jälleen takaisin. Erityisesti suosittelen tuota Hunting Pack Remix 1, jos haluat Scram-setille alennushinnan, niin tuo Hunting Pack Remix 1, niin se on se, jolla se hankitaan, se tarjous. Eli hyvät Hunting Pack Remixit täällä näin, oikein kivaa ja vauhdikasta meininkiä niissä tupla RP:llä, tupla rahalla. Itsellä ei ole kun tuo yksi ajettu vain yhdestä syystä, ja se on sillain ollut hyvä. Mutta tämmöistä meininkiä meillä täällä tällä kerralla täällä näin, ja katsotaan mitä muuta sitten on tulossa taas, mutta mennään näillä eteenpäin. Muistakaa, että perus noista heisteistä, näistä alkuheisteistä, niin niissä on pienet bonukset ja niistä sitten pitäisi saada myös rahaa. Mutta hei, muistakaa tykätä, muistakaa tilata. Tervetuloa mukaan uusille. Kiitos, että täällä on vanhoja edelleen mukana ja ei kun ensi kertaa. Kiitos ja hei hei!